No niin, moi vaan kaikille. Nyt pelataan tällaista Slitheria. Onko se ihan... En osaa sanoa sitä. Pelataan tällaista... Mä en osaa sanoa sitä, mutta pelataan... Slitheria. Niin, Slither.io. Missä siskon kaa siis? Soundersfin. Niin. Käykää tsekkaa kanava. Tää on mun eka video ja mulla on 1 vasta tilaa jo, eiks se? Jep. Siis missä sä oot? Jos mä vedän vaan tavoitteella, niin... Kerrotaan sit todistuksia. Mulla on nyt 110, 114. Mä ajattelin jo vähän aikaa tilaajaa. Jos mä sain mä sain pienen. Mä oon ton tyypin. Miks mä oon keltainen? Miksi minä oon keltainen? Ei! Mä yritin jotenkin päästä sit pois. Paljonko sä sait? 822. 822. No miten sulla on niin? Se on se 200. Ja mä kerron tässä samalla vähän faktoja itsestämme. Meidän oikeat nimet on Matilda, eli mun, ja Ran on Emil. Ja me ei missään nimessä kerrota missä. Mä asutaan Suomessa. Ja Euroopassa. Niin, ja maailmassa. Universumissa. Ja sitten me osataan 3 kieltä. 4. Mikä se 4 nyt sit on? Se aina jää kesken. Niin, siis Ruotsi, Suomi, englanti. niin. No mikä se 4 on? No Norja, mut silleen kyse. Siis niinku Ruotsiksi äännetään tavallaan. Mä oon kommunikoitu norjalaisten kanssa. Ei! Mä suomalainen. Ei kun mä saan mitään tyyppejä täältä, mä oon ihan sulkeita alkaa. Se on syössä pissa juo. Obeskils. Mä oon valmis tässä ottaa tän tyypin tästä, kun tää on just kuollut. Let it go, let it go. Me vedettiin just karaokea mun pikkuinen kanssa Let It Gosta. Mulla on 515. Nice, Emil. Nice, Emil. Nice. Kuka on sun paikas johdos? Mulla on Andy. Sorry about that. Mulla on Andy. Eli me ei olla samassa Ihan sama ei se haittaa, koska can. No niin, nyt me jatketaan. Sä et sano sitä sanaa. Nyt lähti kova. Nyt on kova saalis. No, mulla on 1500 nyt. Mulla on 1500 hallussa. Onko? Wouch. Mulla on 300. Ei, mä kuolin! Ei. Jos mulla olisi kuva tossa facecamiin, niin mä hakkaisin sen. Eikö sä hakkaisin sun facecamin? Koska minä vihaan sitä. Miten mä menin just siitä kohtaan? Siis Tämä on aina vaikea tietokoneella. Tai no, tabletilla on vähän vaikeampaa kyllä, mutta myönnetään. Sitä on mun eka video. Niin ja mulla on silti yksi tilaaja, siis se olen minä. Vaikkei... Mä tuun tilaa sun kanavan. Mun Soundersin. Niin, No niin, ja sitten me ollaan asuttu molemmat Ruotsissa. Vai ootko sä asunut Ruotsissa? On. Joo. Ota se kiinni! Ai niin joo, sä varmaan jonkun vuoden asunut tai vähemmän. Varmaan jotain puoli vuotta. Mä oon tällainen nyyperö täällä. Hahaha. Eikö? No niin, kerro jotain vitsejä. Mä tiedän. Miksi luuranko ei pysty hakata kiveä harkulla? No. Sillä ei ole lihaksia. Eikö se ookin hauskaa? Sä kerrot. Yeah. En mä osaa vitsejä. Kerro se matovitsi. Mistä tietää kumpi pää on etu- tai takapää? No. Kutittaa keskellä.
kutittaa sitä keskeltä katsoa kumpi pää nauraa. Jep. Minä... Jankkaa sitä koko ajan. Mikä Jankka, sähän siinä käsket minua. Vielä sun on sanonut, että mä jankkaan. Nyt ota se poika. No Kenny. Lopeta sanominen toi. Se on ärsyttävä sana. Ai se. Mut siis kaikille katsojille tiedoksi, mä oon vähän rauhallisempi tällä hetkellä, koska mä oon kipeänä. Niin mä en halua olla niinku hirveän villi. Että mä en tuu enemmän flunssaan. Tiedätkö mitä sä et koskaan ollut villi, että katsojille tiedoksi. Hui itse, se oli niin lähellä kuin olla ja voi. Mulla on 115. 117. Ja me oltiin siis synttäreillä tiedoksi. Niin ja siellä mä eksyin sit metsässä. Mä haluun joku tyyppi mun viereen, mä en uskalla olla yksin. Tää on nyt tylsää. Kukaan ei syö mua, mä voin ottaa täältä ihan ruokaa tälleen. Itse vaan, tästä tulee ihan 200 nyt on jo täynnä. Mulla on kohta 300. Noniin. Nyt siitä vaan tällainen pätkä tosta otetaan. Noin blab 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 blab. Mulla on 250. Tämä on sairasti. Tiedätkö sä niitä liikkuvia palloja? Tiedätkö mistä ne tulee? Joo. No? En mä tiedä. Ne tulee sun pepusta. Kiva. Ei kun madun pepusta. Ei. Eli siksi ekaksi sun pitäisi selvittää, että kumpi pää nauraa. No kyllä siinä. Mä haluun löytää ton tyypin. Tuolla on tyyppi ja mä haluun tappaa sen. Ui. Nyt PewDiePie on kiinni. PewDiePie. PewDiePie. It's me, PewDiePie. Älä piiritä minua. Ei vitsi, mä kuolin PewDiePielle. It was PewDiePie. Look at your Siis- hands. Look Mitä at them. vitsi? Look how far they've come. Mä just sain 3 tonnia täyteen. Mikä on sun enkka? En mä tiedä, varmaan 3 tonnia, koska mä en ole koskaan pelannut tätä peliä melkeinpä. Paitsi kerran. No, mulla on kyllä 5 tonnia eka. Ajattele, miten iso on 40 tonnia. Mä sitä on ihmetellyt ihan sairaasti. Miten iso on 40 tonnia, koska 10 tonnia on ihan sairaan iso. Koska tässä ei ole yhtään niinku agaria. Koska agarios pystyy vaan iso syömään pieniä. Niin. Ja tässä pystyy kaikki syömään kaikkia. Paitsi jos joku on joku 10 lekt. Ja sit se toinen on joku 100 000. Et se on mahdoton syödä se. Niin. Nappaa se. Mä saan kohta 4 tonnia Koska voi vaan syödä sen selästä tai ei vaan voi syödä sillä. Mä haluun I need. Ei voi jo. Let it go. Ja tämä pilaa mun videon aina. Siksi mä en oo koskaan laittanut videoita. Tästähän tuli tylsä. Onko teiltä jotain sanottavaa? Mä haluun tän. Jonkun nimi on Dan TDM. Pulkio. Yksi joka MTV. Yksi Mä on. just tapoin sen, koska why not? Ota se! Noin. Jes, mä sain sen. Jonkun nimi on Nom Nom Nom. Yhden nimi on joku nam. Mulla on ekana Slitter-io. Mulla on se sama, mutta se on vaan 7. Ai. Oi nyt tuolla kuulee yksi. Mä haluan päästä sinne. Pääsen. Mä haluan päästä sinne. Jos toi piirittää. Vähän toi on. Salaisuudet. Oho, tuolla yksi piirittänyt jonkun.
Joku on kiikissä pahasti. Ei, miten mä kuolin? Ei! Miten mä kuolin? Miten mä kuolin? Ei, miten mä menetin noin paljon äsken? Aivossa. Älä nyt tuu mitään mainosta. Siis, Mä laitan nyt tohon OBS:n päälle, ettei kukaan näe tätä mainosta. Noin. ja mulle tuli ja mun katsojat näki sen kauhean mainoksen. Sori vaan vauvafaneille, mutta mä en tykkää vauvafaneista. Sori vaan, mutta minä en tykkää. Tästä ei tule hirveän pitkää videota, tästä tuli ihan sairaan pitkä video, koska tää on tarkoitus olla. Koska minun kanavan nimi on Pitkä Video. Ei oo. No mikä se sitten on? Come on, ota toi! Noin. Mikä se mun kanavan nimi on? No sun oikea nimi. Ai joo. Eikö se ollutkin? On. No sanoppa sun nimi. Emil. Jep. Ja mä heitin joku nimen siihen vaan. Lisäksi, että ottaaks vähän kuunimalta, kun se on vähän tyhmä. Emil. Emil. Mä tilasin. Ei. Mä tilasin Emilin. Mä otan sut! Kiitos ja hyvästi! Joo. Vitsi. Namino. Ihan oikeesti lopeta. Lopeta. Okei. Sori. Kun mä tässä vaan laulenen. Oi, mulla on nyt 100. Nice, Emil, nice. Toi ois ollut ihan vapaa nyt ihan oikeesti. Toi ois ollut ehkä tonnin arvone. Tonni. Oho. Mut sit se vaan meni eteenpäin, sit mä kuolin siihen. Mä oon surkea Agariossa, kuka ties. Ei, Agariossa, tai Agario. Ei niin, mutta mä oon siinäkin surkea. Mä surkea myös Sisteriossa, tiesitkö sen? Oi. Älä puhalla siihen mikkiin, Älä koska säkään. se on vaan ja karsita. Miksi mikki meni avaruuteen? Koska se... Ei sä et saa kertoa vastauksia, sun pitää sanoa niinku no. No. Koska se etsi Plutoa. Mä tiesin ton vastauksen. Mä en oo tyhjä. Mulla Mulla on tonni 400. Kamannella lagaa. Joo heti. Jos mä kuolen. Mä taidan lopettaa tän videon tähän. Yes. Mitä sä Mato teet? Sä älä tuijota minua. Mitä? tuijota. Vai? Älä tuijota minua, Mato. Minä tiedän mitä sinä teet ja minä tiedän mitä minä teen. Ihan turha sinä minä minun vahtia. Siis mitä? Miten mä kuolin tossa? Se on niinku... Mä taidan joo lopettaa tän videon tähän. Jos tykkäsitte, niin käykää tsekkaamaan mun pikkuveljen kanavalla. Se on joo. Mutta se olisi moikka. Miten toi ei muuten kuollut, mut moro. Siis tää on aivan käsittämätöntä. Mä en saa tuota tyyppiä. Mamma. Siis miten mä en kuole, vaikka mä en tee mitään? Tää Mato menee itsestään eteenpäin. Meneekö? Menee koko ajan, mutta niinku... Niin, sun pitää pitää hieltä paikoillaan. Mut se myöskin siellä. Ei se menee pakollisesti koko ajan eteenpäin. Niin mä tiedän. Mutta tää video voisi taas lopettaa tähän, koska minä en nyt voi keksiä mitä me tehdään tässä. Mutta tilatkaa mun kanavaa ja kaikkea. Se on tähän asti. Moro.